Make demos, bitches. Get my bite on. Yo, what's up? Come on. Quad. It's my time, quad. Tottu tulee yhäältä mun puolella, me ei vetä vaan. Tää on paikalla. Ketkö tää hakkaa? Huuda VVS, tarvitaan apua selimmästä. Mä tain kuolemaan. Päätti ylhäältä kautta. Jarilm tulee antaa mun armori. Joo, mä sain disposta. Kautti ylös. Ei lähdetä mihinkään. Come to fight. Hey now. Ah, let's go. No need to talk to many stars. I'll have to start with some work. You have to start doing all of that, bye. Pää ovelta tulee scout.
haluttu sieltä ylhäältä, mutta merili vastaus on ihan kuullut sen kaksi suoraa osaa. Ei sitä enää. No joo, mainitikin tää. Totille. Pakoon. Päästä meille mut sitten. Mä oon paikka. Hei, Spy tulee VVC:n rampeille, solttu. Kautti yhdeltä, mä tapan itteni moni honskuun. Voititko me enää hyökkättää tuolla aikaa? Kautti. Vaikki katsotte kaikki lehtyvät, niin valkoinen toppi, että on sitten Spy pääsee helpommalla siitä. Haluaisin ottaa sitä valkoista, joo, on. Voi vitsi, mä tulin saasilla. Saasilla. Solttu ylhäällä. Solttu. Huh?
You have a scout. On your lippu vaan. Toinen scout. Pääsi tosta mun ohi, kun mä menin katsomaan sen spaita. Jep, se on tappa tulee joko rappihuoneeseen tai sieltä ylhäältä. Thank you.
Ketkä tää meni? Ihan kuollu. Tää koko kukaan piittaa täällä. Tuli scoutti tuon kuodin kanssa. Ei tullu kertaa. Scout pää. Tai no en oo varma. Mene lennyn. Kyllä.
Get to the front. Täs nyt on menetty täällä. Konttas maksaa. Se oltu tulee kuorikaas mun puolelta. Ja sillä on skaltti kaveri. Se ei sillä kuolla. Jos skaltti kestää, se ei kuoli kauan. Se kuorikas loppuu asemisen pari. Molemmat kuolla. Yhdessä tulee se. Mä oon kenkin sinne kuolla. Se oltu kuolla. Mä oon tosi huonossa kunnossa. Kuoriso puhuu. Heti menee kaira päätty. Huh!
miten eka eräpäin. Soltu tulee mun mielestä. Mm.